Tää uutuusleikki opettaa, et kesken malta lopettaa. Ja pelaamaan kun rupeat, sä äänet kuulet upeat. Muut voittaa videopelittää, on turha niiden selittää. Kun vakuudeksi hyvyyden loi Vectrex, kuvaa syvyyden. Ei riitaa TV:n käytöstä, katso suoraan Vectrex-näytöstä. Nää pelit tosi ruutiset, muut katsoa saa uutiset. On tässä jotain maagista, Vectrex hurmaa laagista. Vectrex, uusi Vectrex.